Tervehdys. Myynnissä tällainen HP LaserJet Pro M183FW monitoimitulostin. Tässä on skanneri. Neljän värin tulostin. Neljällä erillisellä värikasetilla. Langaton yhteys, langallinen yhteys sekä USB-yhteys, jolla tämä nyt on kytketty tietokoneeseen. Nyt on paperi ladattu. Laite on melko vähän käytetty. Tähän on vaihdettu juuri uusi, täysi musta värikasetti. Mustahan tässä kuluu eniten. Lisäksi siellä on magenta, syani ja keltainen kasetti. Ne on noin puolessa välissä. Tässä on sellainen jännä ominaisuus, että kun tämä musta kasetti, joka tähän on asetettu, se tulostaa noin 2500 arkkia. Siinä on sellainen tunnistesiru, joka kertoo, että milloin kasetti on vaihdettava. Ja siihen on nyt asetettu sellainen tarvikekasetti, jossa sitä sirua ei alun perin ole. Se siru on otettu siitä alkuperäisestä kasetista, joka ilmoittaa nyt, että musta väriaine melkein loppu. Eli se herjaa sitä koko ajan, mutta se tulostaa sen 2500 arkkia ihan normaalisti. Se jatkaa vaan tuota herjaamista. Nämä muut, syani, magenta ja keltainen, niin niissä on se alkuperäinen kasetti ja se kertoo sitten, kun kasetti on loppu ja ne pitää vaihtaa. Tähän saa myöskin sirullisia värikasetteja, ne maksaa jonkun 30 euroa tarvikkeena. Alkuperäinen maksaa ehkä tuommoisen satasen enemmän. Alun perinhan näissä laitteissa yleensä on melko pieni kasetti ja sitten kun niihin vaihtaa isomman kasetin, niin pääsee tulostamaan aika suuria arkkimääriä. Laitteessa on langaton verkko sekä langallinen verkko, langallisen verkon liitäntö tuolla takana. Mikäli kotona on langattoman verkon reititin, niin siinä on yleensä lankaverkon liitäntä, jolloin tämä laite kannattaa liittää LAN-kaapelilla siihen reitittimeen, jolloin se laite näkyy langattomassa lähiverkossa ja kaikilla laitteilla, niin läppäreillä, tableteilla kuin kännyköillä voidaan tulostaa suoraan tähän laitteeseen langattoman verkon kautta. Tällä hetkellä tämä on liitetty USB-liitännän kautta tuohon läppäriin. Voitaisiin tehdä koetulostus. Mulla on tuossa tällä laitteella tulostettu värivalokuva. Kopiointi on erittäin helppoa. Naamapuoli ylöspäin tuohon arkki. Tuosta valitaan mustavalkokopio. Tuolta näyttää mustavalkokopio. Sitten jos haluaa värikopion, niin valitaan tuosta seuraava kopio.
ylempänä alkuperäinen, alempana kopio. Sanoisin melkein, että tämä kopio on parempi kuin alkuperäinen, mutta se on vähän makuasia. Kokeilla sitten tulostamista läppäriltä. Eli tuolla on se sama kuva tuolla läppärillä kuin mitä äsken kopioitiin. Punainen väri noin muuten on kaikista hankalin näille laitteille. Se yleensä tulostuu aika huonosti. Ja jos siitä punaisesta autosta ottaa esimerkiksi kännykällä kuvan, niin sen värin toisto voi olla aika haastava. Tältä näyttää tulostettu kuva. Tuossa aiemmin tulostin printerin testisivun, joka tulostimen asennuksen yhteydessä yleensä otetaan. Se näyttää tältä. Eli tulosteet on, sanoisinko, että erittäin laadukkaita. Sitten jos haluaa kopioida esimerkiksi kirjoja, ne kannattaa kopioida tältä skannerin lasilta. Yksittäiset arkit menee tuosta arkin syöttölaitteesta. Sitten täällä on paljon ominaisuuksia. Asetukset löytyy jakoavaimen kuvan kautta. Siellä voidaan säästää virrat säästöasetuksia. Tuossa ylempänä langattoman verkon asetukset. Laitteen mukana ei tule käyttöohjekirjaa. Tämä on niin sanottu toisen käden laite, jonka mukana ei ole tullut mitään tarvikkeita. Verkosta löytyy suomenkielinen käyttöohjekirja. Laite puhuu suomea. Voi valita myöskin englannin tuolta kieliasetuksista. Paperi tosiaan asetetaan tänne. Tämä syö A4-paperia. Muu kokoinen tähän ei käy. A3-tulostimet on sitten huomattavasti kalliimpia. Elikkä langaton verkko, langallinen verkko sekä USB löytyy. Voi valita niistä, että mitä kautta tulostaa, mutta jos on, kotona on langaton verkko, niin siinä on yleensä langattoman verkon reititin, jonka kautta tämä kannattaa kytkeä. HP Smart on sellainen sovellus, joka löytyy niin mobiililaitteelle kuin noille Windows-laitteille. Se kannattaa asentaa, se on helppo. Helppo ohjelma, se etsii automaattisesti ajurit ja sitten ohjeistaa laitteen käyttöönotossa. Tällainen laite. Kiitoksia mielenkiinnosta.